saa pallon haltuun Rauhala. Rauhala on tänään kyllä mies paikallaan. Keskitys tulee Multalen. Sinne tulee ja Jaroshenko. Ja näin jatkuu ottelu kuitenkin. Siinä oli hyvä tilanne, että KPV:llä siellä oli Jaroshenko, Multanen. Obed Malolo on nyt sitten SJK:n sisään tuleva pelaaja, mutta vapaari on KPV:llä. Ja se tulee sieltä ja se menee suoraan maaliin. Ja se on ansaittu Konstantin Jaroshenko. Konstantin Jaroshenko on ollut tänään Rauhalan kanssa toinen sellainen kuuma pelaaja. On ollut kauan, kun hän jaksaa, vaan se on ainut tuota loistavan vapari kerta kaikki. Joo, nyt sillä on 5 kaveria tuota ja sitten KPV:llä siellä päädyssäkin, että oi, kun on tarkka veto! Lähetä meni. Konstantin Jaroshenko. Joo, ainakin Jaroshenko harjoittelu näitä tuolla Ukrainassa.